Tää oli. Meinaa. Eikö se No niin. asiakkaita vaan? Cell CCV Canada Fulls Fresh. Mikä on CCV? CC, en minä vittu tiedä, onko se joku saatana... Eikö CCV on niinku se... CCV on toi aseenkantolupa. Vielä hauskempaa. Concealed carry license. Oh shit. Kanadalainen aseenkantolupa tosta nopee. Katso tuot joku random sana vittu. Crystal Ball Fusion Edition! Mikä on Crystal Ball? Crystal Ball! Oracle Crystal Ball versio 11.1. Mikä on Complex Hazardous A Release Model? Mä en tiedä. Mulla ei oo. Siis nää on jotain kemikaaliaseita oikeesti myytään suunnilleen niin. Ei nää on softwareja. Mikä vitun joindota.com? Proteus Engineering Rhino Marine. Onks täällä... Most cracked softwares! Tää on eri jäijä. Tää on Grimsoft Trellis Pro. Joku 15 eri distroa. Kuidas ratti treenida? Mikä vittu tää? Mitä tää meidän? Kuinka kouluttaa rotta? Se on pienrota, jota haluaisin alkaa kouluttaa. Häntä, mutta en tiedä miten. Confused emoji. Onko sinulla tietoa tästä, jos on kirjoita? Oi vittu. Martin, katso YouTubesta. Kirjoita kouluttaa rottia. Miten me... Kuvat 32. Niin onko Kuvat se 32, alempana, siinä se. Niin, mä en... Eiku noni. Varsu! Edmundi. Puur! Mitä vittuja nää on? Nää on jotain minirottia. Painikiipeily. Se yrittää karata. Kelarattako Oma nupsuken. Tulee vähän mieleen Kairon piikkinen hiiri. Suloisin valkoisine koloineen. Se on paskonut! Piippaa. Miten he pysyvät kiintyneenä sinuun noin? Hiiripojat ovat nyt täyttäneet vuoden ja 7 kuukautta. Vittu Rairuaho on vähän polttanut vai? Aadu ja tomaatti. Aadu herra. My baby. My baby. Search weed. Adidas Ultra Boost. Miten löytyy muka näin vähän? Tää on nyt joku skämmi kyllä. Tää on ihan skämmi. Klikkaa tosta My Baby, mitä tapahtuu. Meneekö se johonkin homepagelle? All about Wi-Fi. Cars! Torrent Cody Free Movie! Mass purchase of eternal or temporary links. Mitä vitun eternal? Löytyyköhän tää teemme? Mitä? What? Mikä vittu CCP vittu propagandasivu me löydettiin? Where to meet? Oh. Hello forum members, I want to find a partner, even for one night. But if I'm lucky, then for life. Where can I do it? Hookup Insider! Oho, no nyt on sitten. Kato, siellä on Kassun alter ego, siellä on kissu. Kissu? Missä? Oikea, ota vittu loikärme. Piilid. Mikä vittu? Sä kuvat. Oi jumala, täällä on totta kuvia. Luuna. No. Rip Santiago. No, se on kuollut. Oikeesti milloin Santiago kuoli? Milloin tää on laitettu? Kuka saa? 2011. No. On sit jo niinku, mitä, 12 vuotta. No. Aika kauan. Pondering my orb. Vittu se on vienyt saatana. Miki. Taglia pondering. Toi se ihme Crystal Ball. Niin. Tommonen MP3. Download YouTube.
Center. Legit bestseller of SSD chemicals in Pakistan. Sieltä se taas löytyi. Last post, Dr. Elvis. Dr. Elvis. Legit bestseller, SSD Chemical Solution, how to bring back your lost lover and solve your marriage problems in Kuateng, Free State, Lipompo, KwaZulu Natal, Northern Cape. Mitä tää on? Powerful rings for power, fame and wealth, plus all church leaders to use in United States. Mut siellä on taas Join Illuminati, The Free Mansion Organization. Make your dreams come true Illuminati Kingdom. Nice. Are you a pastor or politician or businessman? Join Illuminati New World Order. Niin soitat vaan siihen numeroon. Sit sä oot Illuminatissa. Tälleen se toimii. Tää on se juttu. Siis nyt on kyllä niinku vaan pakko oikeesti ottaa tää vitun numero ja lyödä tää niinku Google Siis searchiin. mistä maasta toi edes niinku vittu on? Sintet. Piste net. Miks toi näyttää joltain pornosivulta? Vittu mä aivan. Real Estate Forums. Real estate. Free real estate. Financing. Tää on vähän sama copy-paste. No niin. Revient Cyberhacker. Cryptocurrency recovery. Scam. Help for cryptocurrency scam. Illuminati. Veit, oliks se Mä Dr. haluan. Elvis vittu? Mikä vittu se oli se Google? Missä? Google. Täällä. Dr. Varmaan Dr. Elvis. Elvis. Mikä on kalameu? Siis se on se sama. Get Illuminati protection and happiness in life. Niin, mutta mikä tää sivu? Mille sivulle? Mikä tää on? Mikä tää? Sosiaalus. Nyt löytyy kyllä hieno Institute of sertifikaatti. Waste Management of South Africa. Illuminati, join Illuminati, call the world's Illuminati, SSD Chemical Solution taas. Miksi ne myy niin paljon SSD Chemical Solutionia? Mä en tiedä. Onks niinku joku ihan... Mikä? Join Zedikoran Brotherhood tai joku. Mikä? Explicit content, read. Occult for Se tulee luxury toi- and fame in Switzerland. Let's go! Tää on. Mikä tää merkki on? Painos. Join Home of Riches. City Roga Occult. Sieltä tuli Money Ritual in Africa, Indonesia, Dubai. tuo. Miks sä... Mikä on Blood Money Ritual? Sanot vaan irtaasti, sä saat rahaa, tai mikä vittu human sacrifice. Mitä? Miks tässä tämmöset? Miksi tää on näin paljon tätä tekstiä? Holy fuck. Tää on siis joku niinku raamattu. Miks vittu sä toi vasen sivua tollai? Get free sample of... Mitä se teksti sisältää? Siis tää? Niin, mitä se lukee? Mä tiedän. Tässä on niinku Brotherhoodin säännöt, mitä pitää tehdä. Mitä sä toi kuttaa ton Founded in India by African Brotherhood. Early days of Allah Quathamin, thereby making the home of Lord Sedikhoran Brotherhood to be in Africa. We have our temples here in Africa, of which the Grand Lodge Temple Hogu is situated in hidden location in Port Harcourt, River State, Nigeria. Tossa. Erotic Dubai Escort. Se on poistettu. Tuo on taas joku hypermerkintä siellä laittu. Mikä vittu tää on? Kaikki nää muutkin alkaa How vasta. to do money ritual. Mitä vittua? Amuja, no niin. How to do money ritual. Eikä minä Tätä. Onko tässä ohjeet, mitä sä voit tehdä se? Lesbian love spell. Ne spellcastingit on ihan parhaita. Ota nyt näkö hakee. Se pelkästään. Gay love spell that works. Lesbian.com. Niin tää on joku oikee Mitä vittua? Gay love spells that work. Spellshelp.com articles. Love magic gay love. Mitä vittu?
Siis mikä tää on? Se on se joku video. Dante's Cove. Se on se joku video. Mitä mennään kattoo? Dante's Cove, mä haluun nähdä USA tän. Gay Spells, Lesbian Spellscaster. 2005! Kauhu! 3 kautta. Mitä vittua? 3 kautta? What the fuck is this? Voidaanko ruveta Mikko kattoo tätä? Montako kautta siinä oli ja montako episodia yhdessä? 12 3. episodia, 47 ja 52 minuuttia per episode. Tää on siis 12 tuntia kontenttia vai? Siis 12 tuntia real contenttia. Milloin me katsotaan tää, bro? Mis? No. Ho! Voidaan katsoa Here TVstä vaan Dante's Cove 101. Season 1 episode 1. Onks tässä suomen tekstit? Onks tässä jotkut hintitekstit toivottavasti? Hintitekstit? Miksi toi? Se ei haluu bufferaa. Tää playeri on niin vitun paska, että No se ei Space et sä haluu pohjassa. bufferaa. Vidplay, MyCloud tai Filmoon. Otetaan vidplay. Tää näyttää hyvältä. 1,5 tuntia! Yes. Tykkäät sanomaan suoraan perse. Se kästää gay-spellin, kato. You filthy little piece of rubbish. No. Se muna näkyy. Se on niin vihan, et se kuulostaa vaan paskalta. Mitä se sulaa? Mitä vittua tapahtuu? Mitä vittua tapahtuu? Se vaan sätkii tossa maassa. Tää on ihan liikaa nyt. Mitä helvettiä? Holy fuck. Mä menen kohta juomaan SSD-kemikaaleja oikeesti. Consider the wedding night spoiled. Sun pitää hakea toi USA Gay Spells, väli, Lesbian Spellscaster. USA, mikä? Wikidotti. Wikidotti. Viki. YouTube! Vittu YouTube! Spellscasterin Uganda. Tää on se video! Black Nyt Magic löydettiin Great Revolution. Gold Se on Gay 7 Spellcaster. näyttökertaa kassu. Revolutionary. Illuminati Wikipedia. Konteksti. Miksi se on vaan random Wikipedia? Mitä vittua? Tuliko se ääni just tuolta noin? Ei mä join. Okei. Mietin, että mitä helvettiä, puhuuks tää mulle? Ei sentään. Hei, Häyön. me ei päästettiin just spelli. Tää oli tässä paljon. No niin, tää oli tässä. Fuck, nyt mä oon vaan Infinite velkaspellis, holy shit. Infinite velkaspelt oli just vittu. Eli GG. No niin! Mama Hadian, Lost Love Spells and Binding Spells in Haiti, Singapore, German. Buy real and fake passports and buy driver's license Whatsappin kautta. Buy fake USD, buy fake. Instant money spellscaster. Instant money spell! Mama Kulusum! Johannes. In Johannesburg, South Africa. Please instant money mulle nyt vähän äkkiä. Mäkin tarviin. Kästätkää mun instant money Mäkin spell. tarviin. Kuka on Mama Kadia? Home. What the fuck? Ramadan sale! Vittu tää Ramadan on. sale! Tää on niinku joku oikea kauppa, vittu. Hei kato, Mama Hadian tuolta nopee. Oh! Onko se toi? Onks tää Mama Hadian? Statue Mama Hadia. Sitä Mitä se Mama tekee? Hadian. Siinä lukee mitä se tekee. Revenge Death! Revenge Death Spellcasters! Mä hajosin. Se lukee. Mä hajosin. Dead spells that work overnight. Mä hajosin vittu. GG. Spell to die in your sleep. Voodoo death spell. Black magic revenge spell cast on your behalf. To curse or hurt those you want to cause suffering. Let's go. Siis sä voit vaan oikeesti... Ei, siis mieti. Ensin sä laitat niille ihan älyttömästi velkaa. Sitten teistä niitä homoria ja sen kertaa vaan.
combo. Full combo. Ja vielä parempi. Ensin sä kästät itsellesi Infinity Money Spell. Sen jälkeen sä ostat ne kaikki, kun se ei haittaa yhtään. Sen jälkeen ostat sen kaikilla loppurahoilla SSD cleaning. Vähän SSD Chemical Cleaning Solutionit tuolta. Holy shit. Money, fame, wealth and power. Okei, tässä oli revenge death. Kategoria. 100%. Ei, kato kategoria. IT-services. Voi vittu. Lost love Price spells. 100. Price 100. Mitä? 100 mitä? Mitä? Mama Hadia laittaa vähän. Joo, ei Tää on nyt joku... Nyt on kyllä niinku... Mikä vittu? Tää on joku tanskalainen sivu. Ei totta. Eikö mukaan tanska? Toi on joku Serbia. Tää joku holla, en mä tiedä. Missä vitussa me ollaan? Käännä. Tää on joku... Mitä? Albania, tää on Albania, joo. Se detektaa sitä vitun kieltä vai? Albanian suurin No niin. kauppapaikka. Tää on niinku tori.fi vai? C3 Picasso tosta nopee. Tai hevoskäyttö. Varo tätä huijaria. Mikä vitu raikku sieltä tuli? Raikku näitä taurut solmuun vittu. Siinä on vaan literaalisen niinku siis ajokortti. Se olisi vaan pöllittää ja identiteetti. Okei, semmonen skämmeri nopee. Se oli onlineissa se äijä, kuka oli laittanut tuon. Tää. Se on verkossa. Uskollinen. Osta tää, sä voit ostaa. Jääpä vaan myytiin. Hevonen myytävänä, Missä? 1000 euroa. 1000 euroa. Shitet kali. Täällä karrakkia Kassu, ei mirra. shitet kali. Shit. Joni koittaa myydä sille hevosta. Joni koittaa myydä. Soita sille klikkaa siitä puhelimeen. Täällä on 3 äijää kattomassa tätä hevosta tyyliin. Mitä vittua? Soitetaan sille. Mä haluan ostaa tän nyt kyllä. Venä, Sä oot ostettu maata vittu 1 500 000 lek. kuinka paljon toi villa maksaa? Mikä villa? Tää. Tää. Myytävänä villa. 150 000 Kato euroa. kuvat siitä. 150 000 euroa. Kato, että se oli. Joo, mut katsotaan mikä villa siinä on. Tää on huikee villa. Ai vittu, kato mikä villa se Vittu on. 382 vittu. neliöä. Älä nyt viitti, on se nyt aika iso. Kati. Mitä se on 382 neliöä? Miten sit puuttuu kokonaan Se toi niinku. Siitä vaan Joo, what? Villa. Myyks bro mulle niinku vittu murskattu vittun taloa tai jotain tässä? Joo. 150 000 eurolla. Puolikas talo. Puolikas talo vittu. Mut ei albanialaisella ole rahaa. Ei siellä ole edes töitä. Pakkauskoneita. Niillä on edes job-spellejä. Miikka, ostetaanko pakkauskoneita? Mut mitä sä pakkaat sillä? Uusi sähkönkorjauskone. Sillä varsinkin tulee tehty kiinalangat. Vito! Miten niillä on ollut rahaa tämmöiseen se? Shit! Mitä te vito? Mitä meillä on siitä? Vittu Oh, shit, fuck. vito. Se on vaan myytävänä. Mitä? Se on vaan myytävänä. Oh my god, vittu! Shit, et vito! Shit. Holy shit, vittu kuka tiesikään, että vittu 2:30 aikaa Albania Porin, vittu sellainen ois nää kivaa. Mitä ne myytäs? Shit et Ville, me himpo tekee ne, mitä vittua? Euron lähtee. Huvilla myytävänä asuntolainalla. Rondissa. Niin. 1 euro. Asuntolainalla. Eli kun sä ostat tän 1 eurolla, niin sulle pamahtaa se asuntolaina sun niskaan. Niin. Ja se tulee olemaan varmaan jotain Sen vittu jälkeen- miljoonia euroja. Ei, mitä väliä? Kästät vaan anti-debt spellin. Niin. Niin, ja sitä vaan anti-debt spellin. No kelaa kuin siisti. Tää on niinku actually hienon näköinen Tosta noin melkein. kassu meidän kesämökki. Vittu, pitäiskö ostaa? Paljonhan tossa on ne debtit oikeesti?
Käytetty kuin uusi. Käytetty kuin uusi. Ensimmäinen kerros on 130 metriä toiseen. 30 2 makuuhuonetta, olohuone, jossa on toimiva takka- ja kylpyhuone. Toinen kerros on samankokoinen, koostuu 3 makuuhuoneesta, olohuoneesta ja 2 kylpyhuoneesta aurinkopaneeleilla. Yhteensä maata on 2400. Jumalauta, Jumalauta, kuvilassa on 2400 kaivo. neliömetriä. Siinä on vielä kaivo. Ei vittu, mä en kyllä sieltä menis juomaan. Varmaan jo. Mut Miikka, mikä tää kuva on? Mikä vittu tää kuva on? Kaupunki vaan loppuu, ne on vaan lopettanut sen tolleen niinku yhtäkkiä. Niinku mitä vittua? Miksi Sit vaan miksi on loppuu? miksi on eri värinen se kaupunki kuin mitä toi... What? Sen on pakko johtua jostain satelliitti eri kuvista, että Google on spliceannut ne yhteen tyyliin. Se voi olla, mutta se on hauskempaa miettiä, että se on vaan tolleen keskeltä vaan poikki. No niin. Niin, Ei se kyllä on se oo hauskempaa muuta. miettiä. No ei ookaan! Siellä on niinku, noi talot jatkuu tonne noin, niinku ihan normaalisti tohon noin. Siis sieltä tulee ihan vitusti peltoa yhtäkkiä vastaan. Big LED! Big LED. Kato sitä. Tää on ihan vitun lujaa. Kato tätä vitun istuinta. Tää näyttää niinku joltain lomakohteelta vaan tää mesta. Ei tää näytä niinku läheskään niin pahalta kuin mitä mä luulin. Nais, me matkustetaan Albaniaan käymään. Tää näyttää Amerikalta, to be honest. Papaja! Papukaija! Parrot kaikki Kaikki mallit. Täällä on kaikki mallit löytyy. Ui! Mitä maksaa leffat Albania? Toi, Myytävänä. mitä toi on vittu Tää on- se on tää on 50 senttiä. Mitä se on? Tää on ihan vittu. Miikka, tää on ihan vitun halpa. Siitä nopea pesukone vaan. Onks se jääkaappi? Eikö siinä on molemmat? Pesukone, pakasti ja jääkaappi myytävänä. Vittu euro 30. Mitä vittua? Euro 30. Jääkaappi, pesukone toimivat. Ei vittu. Se ei ihan toimi. Toimii, kun vedetään vähän Hei, Kyöstilä. 120 lek. iPhonesta. 120 lek. Euro Se on euro 6.